Pitäisikö kuitenkin käydä kahvilla vielä ennen sitä? Kiitos. Ole hyvä. Täällä on hyvä palvelu. Täytyy pitää asiakkaat tyytyväisinä. Silloin kun niitä on. Teillä ei tarvitse mennä oikein hyvin. Niin hyvin kuin tämmöisellä syrjäisellä huoltoasemalla voi mennä. Samanlainen hirvikivääri kuin herra Joonatanilla oli. Muistat sä? Sä jaksat edelleen muistella sitä äijää. Mä en vieläkään usko, että se päätti itse päivänsä. Onko sillä mitään väliä? Ei kukaan tekisi itsemurhaa ampumalla hirvikiväärillä silmään. No herra Joonatan oli aika erikoinen tapaus. Mutta jos ei olisi kuollut, me ei oltaisi koskaan päästy sieltä pois. Kahvi on kylmä. Lähetään. Ei unohdeta sitä lapia. Onks sulla lapio? Eiks vieläkään? Muistatko, kun tehtiin verivala? Ei tässä ole mitään henkilökohtaista. Niin monta kertaa seistiin just tässä ja katsottiin tuonne merelle. Tätä kautta meidän piti lähteä pois, mutta herra Joonatanilta kukaan ei päässyt pakoon. Oletko ikinä miettinyt sitä, että me ollaan velkaa sille, joka hoiteli herra Joonatanin? Sehän oli tapaturma.
Sattumaa koko homma. Meidän ystävyyskö? Ikävä, että tämän pitää päättyä näin. Haluatko, että mä kaivan oman haudapaikan? Mä hoidan sen. Se on vähintä, mitä mä voin tehdä. No, onhan se hyvä, että tää hoituu näin kavereiden kesken. Sori. Oota hetki. Mehän voitais mennä lainaa sitä hirvikivääriä sieltä huoltoasemalta. Mihin suuntaan se oli? Paljon ne oikein lupas maksaa sulle musta? Siinä on vasta puolet. Kyllähän tälläkin summalla jo uuden elämän voi aloittaa. Sitten, että mun on ihan pakko tehdä tää. Muuten ei hoitelis mut. Mä ymmärrän. Ei tässä oo mitään henkilökohtaisesti. Mun tilanteessa se toimisi aivan samoin. Santsi kupille tulossa. Paljon sä pyydät tosta hirvikivääristä? Ja olisiko täällä yösiä? Kelpaako?
Mihin tästä hirvikivääriä? Sitä kyllä metsästäjiltä näytä. Suoraan sanoen, et säkään miltä huoltoaseman myyjältä näytä. Mä täällä huvikseni olisikaan. Mä lähtisin pois heti, jos olisi vaan mahdollisuus. Mä voin auttaa sua. Riippuen tietenkin siitä, että sä autat mua. Jos mä tällä kertaa katon suoraan piippuun. Joonata opetti mulle, kuinka hirvikivääri saa laukeen väärinpäin. Se oli hyvä neuvo. Nyt mä oon käyttänyt sitä jo 2 kertaa. Mä oon pahoillani. Kaikki asioita ei vaan pitäisi tehdä kavereitten kesken. Thank you.